aina sillä hetkellä kun voittaa, niin siinä tulee semmoinen, mulla tulee semmoinen musta hetki. Siinä menee hetki, että tulee niinku hyvä olo. Siinä on niin kiinni siinä pelissä vielä nyt seuraavalle 50 minuuttia vähintään. Nyt viiden vuoden jälkeen kun tuli voittaa, niin kyllä se aika hyvältä tuntuu. Kaikki olisi voinut voittaa tuosta finaalista. No, kaikkien voittamista rakastaa, että sitä varten myötä nyt tultiin.